170 vuotta täyttävä Lübeckerin käsi- ja taideteollisuusopisto on Suomen vanhin suomenkielinen oppilaitos. Lübeckerillä voi opiskella käsi- ja taideteollisuusalan, audiovisuaalisen viestinnän, kuvallisen ilmaisun sekä verhoilu- ja sisustusalan perustutkinnot. Lübeckerin koulu perustuu Sofia Franzénin tämän äidilleen tekemään lupaukseen. Vuonna 1826 Sofian ollessa 10-vuotias tämä lupasi kuolemansairaalle äidilleen perustavansa perintörahoillaan tyttökoulun, joka parantaisi vähempiosaisten tyttöjen sivistystä ja kädentaitoja. Sofian isä, kauppaneuvos Franzén, vastusti ajatusta. Tuohon aikaan tyttöjen opintoja ei pidetty kovin tärkeänä asiana. Päätäntävalta naisen omaisuudesta tuohon aikaan siirtyi tyttären isältä tyttären puolisolle, joten naimaikään päästyään Sofia asetti ehdoksi naimisiin menolle, että puoliso puoltaa koulun perustamishanketta. Saatuaan ensin perusopetusta Raahessa, Sofia lähti Tukholmaan 3 vuodeksi setänsä Franz Michael Franzénin luo ja oppi siellä keskustelutaitoa, sievää käytöstä, tanssia ja ranskaa. Palattuaan Raaheen hän oli tarpeeksi pitkään naimaton, että hänen arveltiin jäävän iäti naimattomaksi koulun perustamishaaveensa takia, kunnes Georg Henrik Lübecker muutti Raaheen. He rakastuivat ja Georg oli jopa valmis puoltamaan Sofian suunnitelmaa ja vuonna 1843 avioitumisen yhteydessä perustettiin köyhäin tyttöjen koulu. Sen opetussuunnitelmaan kuului uskonto, laskutaito, lukutaito ja käsityöt. Opettamalla köyhälisten tyttölapsille sivistystä, kristinuskoa ja käsitöitä voitaisiin ohjata heidät pois turmion tieltä. Kun naisiksi kasvavat tytöt osaavat lukea ja laskea, voivat elättää perhettään myymällä käsitöitä sekä ovat lujia uskossa, eivät he hairahtuisi prostituutioon tai muuhun epäilyttävään toimeen. Näin Sofia uskoi. Opettajiksi kouluun alkoivat hänen omat koulutoverinsa, Lindmanin sisarukset, jotka olivat itse alun perin samoista oloista kuin koulun oppilaat. Oltuaan vain lähes 4 vuotta naimisissa, Sofia tulee tiensä päähän synnyttäessään 4. lastaan, jättäen Georgin leskeksi. Ensin vuokratiloissa 16 vuotta toiminut Lübeckerin koulu saa Sofian siskolta ja tämän mieheltä lahjoituksena talon Reipun kadulta. Tuo talo tunnetaan vielä nykyäänkin Lübeckerin entisenä koulurakennuksena, ja siinä on vielä sama pohjakaava ja ulkoasu. Vuonna 1866 Uuno Synneyksen esittämä asetus kansakouluista tulee voimaan, ja 6 vuoden päästä Raahen kuntakin perustaa kansakoulun. Lübeckerin koulu oli nyt lakkauttamisuhan alla, mutta Georg Lübecker puolusti vaimovainansa saavutusta. Lübecker päätettiin säilyttää, mutta kansakoulun hoitaessa sivistämisen keskittyisi Lübecker tyttöjen käsitöihin. 1885 Georg Henrik Lübecker kuolee 85 vuoden iässä. Vuodesta 1950 Lübeckerin koulu toimi Lübeckerin naiskotiteollisuuskouluna. Sen opetussuunnitelma yhtenäistyi muiden maan käsityökoulujen kanssa ja siirtyi Tullikamarin tiloihin 1979, ennen nykyistä muotoaan siirryttyään 1983 kaupungin omistukseen ja nykyisiin tiloihin. Sofia Lübeckerin äidilleen tekemästä lupauksesta ja haaveestaan kiinni pitäminen johti siihen, että nykyään 100 nuoret voivat opiskella Raahessa kädentaitoja puusta ja tekstiilistä aina graafiseen ja mediatuotantoon.